Hei, olen Kamal Seng ja aloitin Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskuksessa viime vuonna kesäkuussa ja olen kansainvälistymis- ja kotoutumisprosessissa asiantuntijana. Työskentely ELY-keskuksessa tarjoaa monipuolisuutta ja enemmän mahdollisuuksia, eli pystyy työskentelemään erilaisissa projekteissa mukana ja eri toimialojen kanssa tehdä yhteistyötä aika paljon. Sillä on tosi semmoista positiivista haasteita on olemassa ja sitten on siis oppimahdollisuuksia on vaikka mitä. Haluan olla aktiivisesti mukana meidän alueen kehittymissuunnitelmissa ja prosessissa ja varsinkin näitä maahanmuuttajien ja kansainvälistymisen asioissa, jotka ovat sydäntä lähellä. Minulla oli ennakkoluuloa, että valtiotyöntekijät ovat tosi vakavia, mutta yllätyksenä meillä on rento ja inklusiivinen ilmapiiri, jossa kaiken mielipiteitä arvostetaan ja monimuotoisuutta tuetaan. Musta se on mahtavaa, että ELY-keskus tarjoaa työntekijöille koulutusmahdollisuuksia, webinaaria ja kehitysohjelmia, jotka auttavat työntekijää edistämään uralla. Erotan työpäivän ja vapaa-ajan niin, että suunnittelen työpäivän etukäteen, teen aikataulua aika paljon, suunnittelen ja sitten asetan näitä selkeät tavoitteet ja varmistan siitä, että työt eivät veny vapaa-ajalle. Kotona meillä on pieni lapsi, joka kanssa leikkiminen auttaa unohtamaan kaikki työasiat työpäivän jälkeen. Haastavinta mun töissä on ajantasaisen tiedon hankkiminen ja soveltaminen muuttuvin läkin, koska se on valtamatonta. Halusin neuvoa ihmisiä, jotka haluavat työskennellä ELY-keskuksessa, että tutustua ELY-keskuksen toimenpiteitä, sitten hankkii relevantti osaamista, verkostoidu ja hae semmoista kokemusta, joka tarvitaan tähän avoimen työpaikan ja sitten seuraa meidän avoimia työpaikoja vaikka somessa.